Terve kaikille, minä olen Finn Hale ja tervetuloa Reality X-Masinan Top 5-sarjan syyskuun editionin pariin. Ja siellä 5 minä näytän, kuinka volkkarita vedetään turpaa. Kyllä tämä tästä. Noin turpaan. Jes, se oli tyydyttävää. Toistakin turpaa. Jeffren aloittama pelailu Back Pixel on ollut niin mielipuolinen, että koko Let's Play ansaitsee oman paikkansa tämän kuun top 5, eli siellä 4. Olen PewDiePien videossa tämän kyseisen nähnyt, ja tää on Sijalla 3. Jelpe näyttää meille taikasormiensa mahdin. Musta tuntuu, että tää on ainakin dead. Maaginen taikasormi. Pystyy sytyttää sit tulee. Sijalla 2. Nainen ei osaa olla hiljaa. Clementinella suu käy, mutta ei kuulu mitään. No ei kaiko tämä rasittava muija puhuu päälle. Clementinella on asiaa, ole hiljaa. Ja ykkössijalla Jeffre näyttää meille morottamisen jalon taidon. No niin, moro. My Pixel! Kiitos kun katsoit. LOL.